Tervetuloa U-studion pariin, missä urheilulehden jääkiekkotoimittaja Ilkka Palomäki taklaa suoraan Lukko Blues-sarjan ytimeen. Raumalla tosiaan vastakkain hieman yllättävänkin tilaston paljastamat viime vuosien playoff-menestyjät Lukko ja Blues. Lukko on ollut kolmena viime vuotena kaksi kertaa välierissä ja Blues viimeisen kuuden vuoden aikana niin neljästi. Ei varmaan sattumaa, hyvää työtä molemmissa paikoissa tehty, mutta mistä kohdin lähdetään tähän ottelusarjaan? Niin no ensin ottaa tuosta kiinni, niin jos pitäisi luetella SM-liigan kestomenestyjiä viime vuosilta, niin Blues nyt saattaisi jollekin tulla mieleen, koska heillä kuitenkin on parit finaalikäynnitkin siellä, mutta Lukkoa ei kyllä kovin äkkiä sille ajattelisi kestomenestyjiksi, mutta se on ihan totta, että välierissä tosiaan 11 ja 13, ja nyt sinne on taas hyvä mahdollisuus, mutta tämä on tietysti erittäin mielenkiintoinen sarja jo sen takia, että Risto Duffe ja Jyrki Aho on vastakkain, eli ikään kuin oppi-isä, oppi-poika, ja se heidän joukkueensa jääkiekko on hyvin samantyyppistä, eli tässä sarjassa tullaan varmasti näkemään suoraviivasta, miehekästä, niin sanottua playoff-lätkää, kovaa lätkää ja rehellistä lätkää. Varmaan tärkeäseen rooliin nousee se, että kuinka tasaisesti Lukko pystyy suorittamaan, että heidän pelaaminen on ollut aikamoista vuoristorataa. No kyllä joo, että sanotaan, että se, ehkä se Lukon huipputaso on korkeammalla kuin Bluesilla, mutta sitten taas Bluesilla se suoritustaso on varmempi. He on pelannut erittäin tasapainoisen kauden, ehkä sen ihan alun ja kaiken ikoskeissin ja kaiken sen turbulenssin jälkeen, niin he on löytänyt semmoisen perussapluna, mihin tukeutua ja ei ole suuria heittelyjä tullut pelillisesti siinä, että Blues on ikään kuin varmempi joukkue, mikä on mun mielestä erittäin hyvä asia, kun lähdetään puolivälijäräsarjan Lukolla. Se on vähän toi runkosarjan loppu varsinkin meni silleen kiikun kaakun, niin varmaan Lukko ei välttämättä itsekään tiedä oikein, että millä tasolla he tuohon sarjaan tulee. Näetkö, että otteluparissa on jotain ihan selkeitä semmoisia matchaamisia, että jompikumpi valmentajista pyrkii peluttaa niin sanottua jarrukenttää sitten vastustaa ykköstähtiä vastaan? No nyt on molemmilla valmentajilla ainakin mahdollisuus tähän, koska molemmilla valmentajilla on erittäin hyvät nelosketjut, varmasti liigan kaksi parasta nelosketjua. Kyllä mä uskon, että Blues aika vahvasti lähtee tuolla Liivikin ketjulla pelaamaan silloin, kun se on mahdollista, eli ainakin kotipeleissä, niin Vahalahteen ja Aaron Canyon ja kumppaneita vastaan, joka on tietysti Lukon ratkaisupotentiaaliltaan ylivoimainen ketjukokonaisuus. Plusilla taas se ratkaisijoiden arsenaali, se ei ole niin terävä, mutta se on laajempi. Et sillä on vaikea mitään yksittäistä asetta lähteä pelaamaan pois Riskanveljeksillä ja sipiläisillä kumppaneilla. Että kyllä mä näen, että jos tähän lähdetään ja kun tähän lähdetään, niin se on lähtökohtaisesti Bluesin etu. Kunhan Liivikin kenttä onnistuu. Niin, no mä en ainakaan epäile hetkeäkään, etteikö onnistuisi. He on pelannut kyllä fantastisen kauden nimenomaan roolissa ja pystynyt toisaalta tekemään myös tulosta. Että kyllä se mun vaakakupissa tämä nelosketju ajattelu ja ylipäätään tämä niinku tasaisuus, mitä löytyy, niin kaikin puoli on kyllä Bluesilla ja se on usein aika ratkaisevaa pudotuspeleissä. Se, että mikä sun heikoin lenkki on, niin se määrittelee aika paljon joukkuetta. Ja Bluesilla se on tasainen, ei löydy semmoista heikkoa lenkkiä. Joskaan ei myöskään sitten ihan sitä timanttista lenkkiä. Kyllä, kyllä. Ja kirjoittamattomia lenkkejä sitten ainakin Suomen playoffeihin, niin molemmissa päissä kenttää. Maalivahtipeli, Ryan Chapolski, Jani Nieminen. Miten näet? Kummalle kääntyy? No jos nyt pitäisi sanoa, niin Niemiselle, mutta sitten on tietysti vähän mahdoton. Lähtee sanomaan, että aika tasavahvasta tilanteesta lähtee kaverit liikkeelle ja kumpikin voi loistaa, kumpikin voi flopata, että se on aika herkullinen asetelma sarjan lähtiessä. Kuulostaa ympäripyöreälle sarjalle, miten näet, kumpi lopulta jatkoon menee? No kyllä mä uskoisin kaikkeen tähän varmuuteen ja suoritustason pitämiseen kaikkeen peilaten ja mitä viime viikot on näyttänyt, että Blues menee jatkoon ja menee sinne voitoin 4-2. U-studio kiittää ja toivottaa Bluesille onnea välieriin. Palaamme aiheeseen.